Moikka! Tänään tehdään frutti de mare -salaattia ja mulla on nyt pasta täällä hyvin huuhdottu sen keittämisen jälkeen. Nyt kun me tehdään salaattia, niin tämä on tärkeä asia, että tähän pastan pintaan ei jää sitä pintatärkkelystä. Silloin kun syödään lämpimiä ruokia, silloin ei huuhdota, koska me halutaan, että tähän paljon sitoutuu kastikkeita. Mutta nyt kylmissä salaateissa ne aina huuhdotaan. Nyt siirrytään tekemään sitä varsinaista kastiketta, joka tähän meidän salaattiin tulee. Täällä on tuoretta basilikaa. Mä leikkasin hyvin ohueksi suikaleksen. Saadaan kiva yrtin aromi sinne. Sitten sitruunan mehua. Sellainen noin 3 ruokalusikkaa. Sitten lisätään suolaa ja pippuria. Tää on 3 ruokalusikkaa tätä simpukan säilöntäöljyä. Sekoitetaan kaikki aineet tasaiseksi ja tämän jälkeen lisätään joukkoon sitten nämä esikeitetyt jäähdytetyt pastat. Jos on mahdollista, niin antakaa maustua rauhassa vaikka seuraavaa päivää. Laita tiivis kelmu tähän päälle ja jääkaappiin, niin aina parempi maku tulee, kun ne tasaantuu ne maut. Salaattivati on tänään oikein tämmöistä miehekästä kokoa. Tähän tulee hienot raaka-aineet ja silloin kun meillä on aika tämmöistä hentosta salaattia, niin laittakaa mieluummin laakeelle vadille aika ohut kerros kuin se, että laitatte syvään ja kovin paksu. Et jos siellä pohjalla on jotain jäävuorisalaattia tai muuta, niin silloin tietysti se kantokyky on paljon parempi, mutta tämmöinen hentosempi salaatti, niin tämän kanssa kannattaa levittää aika laakeelle alueelle. Salaatin päälle lisätään sitten marinoidut pastat. Ja täältä tulee samalla nyt hyvin tämä kastike sitten, minkä tämä salaatti tietysti aina vaatii. Seuraavaksi lisätään sitten savusimpukat, otetaan pari purkkia sitä, kaprismarjoja, kirsikkatomaatteja, jotka on puolitettu, ja sitten katkaravut, 2 pussia tätä isoja upeita katkarapuja, ja nämä kannattaa aina ihan jääkaapissa sulattaa rauhassa, sen jälkeen valuttaa. Menee pilalle, jos kuumalla vedellä huuhtoo näitä katkarapuja, antakaa ihan rauhassa sulaa. Nyt sitten vaan aineksia tähän päälle, tehdään oikein värikäs upea salaatti. Nyt on kaikki aineet tässä vadilla ja jotta me nähdään mitä kaikkea raaka-aineita muutamasta kohdasta vähän nostelette näin, niin tulee simpukat nätisti esiin, salaatti, kaprismarjat, kaikki tämä herkullinen pasta, joka täällä pohjalla on, niin saadaan väri takaisin ja se, että mitä kaikkea tämä sisältää, niin tulee mukavasti esille. Seuraavaksi hyvää patonkia ja se on tässä tämän päivän herkut. Huomenna jatketaan sitten laskiaispullien parissa. Moi moi! To be continued.